Sanastoharjoitus. Vastakohdat. Videossa on 10 sanaparia. Kuuntele ja lue sanat. Valitse sanan vastakohta. Pysäytä video, jos haluat miettiä. 15 sekunnin päästä näet ja kuulet oikean vastauksen. Muista kirjoittaa ylös uudet sanat. Etäinen, kaukana, varhainen, läheinen, kiltti. Oikea vastaus. Sanan etäinen vastakohta on läheinen. Kehittynyt. Alkeellinen. Nuori. Kostea. Väsynyt. Oikea vastaus. Sanan kehittynyt vastakohta on alkeellinen. Ahdas, matala, tilava, kirkas, runsas. Oikea vastaus. Sanan ahdas vastakohta on tilava. Sileä. Pimeä, suora, likainen, karhea. Oikea vastaus. Sanan sileä vastakohta on karhea. Kömpelö. Notkea, nopea, vaikea, himmeä. Oikea vastaus. Sanan kömpelö vastakohta on notkea. Kiiltävä, tumma, himmeä, kaunis, villi. Oikea vastaus. Sanan kiiltävä vastakohta on himmeä. Suora, vaikea, helppo, vino, oikea.
oikea vastaus. Sanan suora vastakohta on vino. Yleinen. Harvinainen, julkinen, tavallinen, varhainen. Oikea vastaus. Sanan yleinen vastakohta on harvinainen. Turha. Kallis, alkeellinen, tuhma, tarpeellinen. Oikea vastaus. Sanan turha vastakohta on tarpeellinen. Hilpeä. Iloinen, alakuloinen, sairas, pimeä. Oikea vastaus. Sanan hilpeä vastakohta on alakuloinen. Katso muita sanastoharjoituksia.